Terve. Vai. Terve. Tänään leivotaan helppo arkinen herkku, jos alkaa herkkua tekemään mieli. Halppisversioita Oreosta ja on muuten vegaaninen. Tää ei enää vegaanista ole. No, ei se mitään. Tuore juusto, vadelmia. Mä oon aina niin innoissaan tekemässä näitä. Sen takia mä tykkään leipoa ihan sikana, koska aina saa itse syödä ne herkut. Sitten jättää vähän sitä taikinaa tonne pohjalle. Saa sitten lusikalla kaapia. Näppärästi. Vatkataan on tosi kuohkea. 100 grammaa tämmöstä suklaata. Terve. Vai. Hieno. Se on huoli pois. Neo keksii. Oi. Tää on niin hyvä. Kommentoikaa alle, täytyykö kysyä aina lupa. Semmonen mukava määrä. Maistuu muuten ihan Oreolta. Tämmöstä siihen välille. Vadelmia. Miten toi on mahdollista? Se meni rikki. Muuten kestää. Vähän pienempiä. Aika hyvän näköinen. Koko setti mukaan. Maistuu ihan semmoiselta neon juustokakulta. Siis ihan loistava idea, jos vaikka järjestää jonkun illaistujaisen, missä tarjoaa sitten ruokaa ja kaikkea, niin ihan loistava jälkkärivaihtoehto. Ei maksa paljon eikä vie yhtään aikaa. Tarvikkeet tähän oli yksi suklaalevy €1,50. Paketti vadelmialla olisi ollut €2,50. Paketti noita neon keksejä olisi ollut €1,20. Tuore juusto, €2 luokka. Ja 4 annosta tulee näitä herkullisia jälkiruokia, niin tosi hyvä vinkki. Yes.